No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Ja tänä päivän äänikoutsi reagoi jaksossa hypätään jälleen vähän jatsimpaan maailmaan. Vuorossa on nimittäin Postmodern Jukeboxin versiointi Radioheadin kappaleesta Creep. Nyt jos et ole ennen PMJ:hin tutustunut, niin tutustu. Kyseessä on aivan mieletön bändi, joka versioi siis nyky-pop rock, siis modernia musaa tämmöiseksi vintage tyyliseksi jats fiilistelyksi. Mä tykkään PMJstä ihan valtavasti ja tämäkin version on kuullut. Hayley on ihana laulaja, mutta en ole silleen analysoinut sitä, joten otetaanpa nyt vähän analyyttisempi ote ja annetaan Hayleyn ja osan PMJ-orkesterista versioida meille vähän creepia. When you were here before, you couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather Happea tulee jonkin in verran a läpi. beautiful world. Keveässä I wish puherekkarissa I was ollaan. special. You're so very special. Billie Holiday, Damon vibraatto. I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? Tästä tapahtuu paljon. Mä sanon myöhemmin lisää, mitä haluan mennä vielä tarkemmin läpi. Hayleyllä on ihanan, tavallaan minimaaliset liikkeet. Ne on harkittuja, luulen ainakin, ja musikaalisia. Ne sopivat tekstiin tosi hyvin. Ja hänen ääntämyksensä on aika laiska itse asiassa. Hän tuppaa sitomaan fraaseja aika paljon, suosii niekkuja ja liukuja siirtymien, tai niinku fraasista fraasiin, tai sanasta sanaan siirtymisen välissä. Ja tuo that first creep, oh my god, that was such a long note to hold. Brilliant, Hayley, brilliant, I love that. I don't belong here. I don't care if it hurts. Ihana tuo asennemuutos ennen tokaa I wanna säkeistöä. have control. Liikkeet. I want the perfect body. Want a perfect soul. And I want you to know it. She's having so much fun with this. I'm not around. You're so very special. Yeah, I wish I was special. Yes. But I'm a creep. I'm Tuli growlia ja raspia enemmän mausteita kuin säkeistö ja kertsi kertaantuu. Se on hyvä. Oho. Ihana siirtymä soulimpaan menoon. I said she's running out. She runs. This arrangement is fire. Okei. Ensinnäkin, mikä upea
Belt, johon lisätään raspia. Vitsi mitkä soul-vipaat. Ihania tunnetta korostavia vocal cry hetkiä. Ja yes, vitsit miten hieno juoksutus. Mitä vielä? What I said, as did you. Whatever makes you happy, whatever you want, you're so very special. Yeah, I wish I was special, You are special. but I'm a creep. Ooh, I said it. I'm a weirdo. That was fun. What the hell am I doing here? I don't belong. Nousiko vielä? I'm a creep. Ihan modulaation kautta. Ei, että. What the hell am I doing Ja tää loppu on ihan Heilin paikkana. Loista. Oh no. Oh yeah. Wow, suoraan tuommoista raskaammasta meiningistä hellään lopetukseen ja pakko, mä rakastan torviosastoa tuolla. Sopii tähän kuin hanska käteen. Iso käsi, miten näin pienellä kompolla saa jotenkin noin ison ja raastavan sovituksen tästä. Heilistä on kyllä paljon sanottavaa. Aivan napakymppi, vokalisti, valinta mun mielestä tähän vetoon. Heili on rohkea, Heili on tosi rohkea ja sielukas. Hänen äänensä on sellainen viettelevään suloinen, mutta sitten se rasvi iskee läpi ja raakuus iskee läpi, ilman että se kuulostaa joltain toiselta. Päinvastoin mun mielestä Heilin ulosanti on todella rehtiä ja aitoa. Ja hänen maneerinsa, if you will, eivät kuulosta päälle liimatuilta. Mitä muuta? Heilin äänessä on yleensä aika vähän tilaa. Mä ehkä tykkäisin äänikoutsina laittaa vähän lisää tilaa sinne nieluun, koska pieni tila saattaa tuottaa hankaluuksia, etenkin jos tuki ei toimi ja sitten tahtoo laittaa liikaa painetta kurkkuun helposti. Voitaisiin itse asiassa aloittaa esimerkit tästä aiheesta. Menikö mä ohi? Olisiko tossa? Joo, ensimmäistä kriippiä mä etsiskelin. But I'm a creep. Tossa oli mun mielestä hyvä tila. Jos siinä ei olisi tilaa, jos siinä olisi esimerkiksi liikaa nasaaliutta pienellä tilalla, niin I'm a creep. Se lähtisi helposti notkumaan se soundi ja tuon äänen tuottaminen oli mulle todella vaivalloista jo noin. Sitten hän lisää siellä kriipin lopussa vähän raspia, minkä johdosta se viimeiset sekunnit siitä kriipistä ovat, tuosta kyseisestä nuotista, ovat vähän tilattomammat, mutta se ei kyllä itse asiassa haittaa mua ollenkaan tässä. But I'm a creep.
Ja sitten hän tietysti ottaa sen niekunkin sinne loppuun tai vähän niin kuin pudottaa sävelen, mikä kyllä toimii tuossa kohtaa. I'm not mad about it at all. Joo. Yksi Haileylle ominaisista maneereista löytyy tässä. Hän jää laulamaan aika paljon konsonantin taakse, mikä on aika viehättävää. Mä en yleensä tykkää äänikoutsina rohkaista konsonantin takana laulamiseen, koska se blokkaa sun soundia. Here, sen sijaan, että sä laulaisit here ja lopettaisit siihen R. Mutta ehkä se jotenkin ruokkii tätä laulun fiilistä, musta tuntuu. Tää on aika semmonen I'm a creep. I mean, I'm a creep, so I can sing things a little differently and se pääsee oikeuksiinsa tässä laulussa jotenkin. En joka laulussa laittaisi mutta tässä se toimii, mä sanoisin. Ei haittaa, se on vaan mielenkiintoinen juttu. Ja se tosi monessa kohtaa tuli tässä laulussa, joten voidaan ehkä puhua maneerista. 1, 3, 5. Mitäs täällä on? Joo. Mä haluaisin vähän jutella tosta Haileyn lavapresenssistä. Joo, eikä olekin mahtavaa, miten hän suoraan sanottuna niin kuin näyttelee paikoin enemmän ja käyttää jopa niin kuin todella anteliaalla kädellä efektejä siihen nähden, missä kohtaa niin kuin kappaleessa ollaan vaikka menossa, me ei olla tässä kohtaa edes puolessa välissä, hän jo ampuu niin kuin tosi paljon. Fair enough, sillä lopussa tulee niitä soul-juttuja, mutta mun mielestä Hailey on todella rohkea ja värikäs jo tosi alkuun ja värittää sitä tekstiä aika raastikin. Mitä mieltä sä oot tämmöisistä kohdista? When I'm not around, you're so very special. Ja kuuntelepas toi, anteeksi kun mä keskeytän koko ajan, mutta tossa special, hän pudottaa hetkeksi kaiken ja lausuu oikeastaan vaan sen lopun tosta special-sanasta. Tää. Ja sit lähdetään tosi tunteikkaalla setillä. Growlia, raspia, crytä. Rekisteriraja ulos laulamista, siellä kuuluu tuo flippi, missä mennään rinta- ja pää-äänen välissä. Joo, jos mä en lopeta nyt, niin mä haluan kuunnella tämän koko kappaleen loppuun asti taas. Mutta ei. Itse asiassa annetaanpas mennä. Tässä tuli joku kiinnostava juttu. Muistanko väärin? Oliko tässä tyyliin ensimmäinen tommonen kunnon raspipeltti? Ensimmäisessä Creepissä oli eka peltti, mutta se ei ollut läheskään tämän kaltainen. Tässä lähti se soulivaihe päälle. Katsotaan tuo kohta vielä ja huomaan myös, miten tuki aktivoituu. Meillä vähän aikaisemmin. Hartiat alas. Hailey myös vahvistaa sitä keskivartalotukea käsillä tässä kohtaa tosi vahvasti.
Okei, nyt pitää lopettaa, että mä kuuntelen tätä koko biisiä loppuun asti. Mitä me kuultiin? Me kuultiin ihan hirveästi kaikkea. Vahvaa terävää pelttiä, puheenomaisuutta raspia, vuotavia seksikkäitä alaääniä, rekisterirajan ulos laulamista, mitä muuta. Vapaita vokaaleja, mutta kuitenkin siellä konsonantin takana laulamista fraasien lopussa and the list goes on. Tuliko sulle yhtään täyteen ympätty olo, koska mulle ei tullut tästä. Kaiken tuon tuottaminen kysyy kovaa staminaa, ja staminaahan me saadaan vaan treenaamalla ja toistoilla. Hailey on tosi autenttinen. Mulle. Autenttinenhan on tosi liikuva käsite. Tää esitys on kyllä varmasti tosi suunniteltu ja harkittu kaikki noi totta kai movements in arrangements ja varmasti Haileyn tunnetilan uloslaulamiset ja muut, mutta Hailey on tosi värikäs laulaja ja tätä oli ilo katsella ja kuunnella. Heads up to the arranger. Nostan hattuani kyllä. Mut miten sun mielestä Creep taittui jatsiksi? Kummasta versiosta sä tykkäät enemmän? Tykkäätkö tästä vai Radioheadin Creepistä? I would like to know. Ja hei, olit sä ennen kuullut Postmodern Jukeboxia, vai oliko tää eka kerta? Oliko minulla ilo ja kunnia esitellä heidät sulle? Ehdota ihmeessä mulle uusia biisejä. Tuu moikkaamaan mua tuolla alhaalla ja seuraavaa kertaa odotellessa jutellaan siellä. Moi moi!